Joo. Tässä on pari päivää nyt oltu messuilla ja tila lakkaa. Tavarata on männy. On sitä täytetty tänä päivänä noita koukkuja tuossa siellä jikipuolella kanssa, niin tavarata on mennyt sieltä tieltä, että tietyt värit on loppu, että niinku TT-stäkin niin on uudet värit, kauden uudet värit, mitä tuli tämmöset just, niin tämän tyyliset, niin loppu, että huomenna pitää katsoa, mitä se onhan täydennystä liikkeeltä löytyy vielä. Ihan hyvin on ne ollut, ja tuossa on, tässä heitellään tavallista perhoa, uitto alas sinne, ja ne on vähän vuotteita meillä mukana, ja tuolla on tosiaan nuo setit, ja digipäitä on siellä, ja eilen tuli se video tehtyä kännykällä, niin oli niin huono laatu, niin kun siinä se jotenkin pätki se kuva, niin minä poistin se. Pistetään tätä GoPro-pätkeä, että tullut on hyvä laatu. Ja tosiaan erämessuthan on sitten kuukkave. Eli ne on tulla huhtikuun loppu, toukokuun alaku siinä vaiheessa. Ja sinne tullut sitten iso osasta, että sinne tullut kaikki perhonsidolta tarvikkeet sun muut meiltä, että kaikki mahdollinen. Sieltäkin löytyy tuommoinen aloittelijan perhosidolta setti löytyy myynnistä. Sitten tullut se varmaan tuossa pari viikon, siis sen viikon sisällä, niin se Mikadon kalalaukku tullut meille verkkokauppaan myynti, mitä on kyselty paljon, mikä on mullekin käytössä. Se tullut. Ja pari viikon sisään, kolmen viikon sisään, niin pitäisi tulla sitten se Spin to Pay Snake Tail. Snake Tail hyllyi ja näin mikkästi. Mutta ei tässä mitään. Mukava, että on messulla ollut, ja huomenna taas jatketaan. Huomenna on viimeinen messupäivä, ja ketkä ei ole käynyt, niin ei kun vaan ostokselle huomenna, niin Spin to Pet, hakemaan Spin to Pet ja kikit valikoin. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Kummosempia, että lopetellaan tämä päivä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.